Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämänkertaisessa tutoriaalissa mä tuun näyttämään teille, miten tehdään keppihosalle tummennukset ja sitten väritys. Elikkä värityksellä tarkoitan nyt tässä tapauksessa paprikkakuviointia, mutta esimerkiksi ihan samalla tyylillä voi tehdä tiikerinkirjavuutta tai sitten muita tollaisia värityksiä. Eli tässä nyt näkyy nämä tarvikkeet, mitä tarvitsee tosiaan tummennusten tai väritysten tekoon. Elikkä eka tarvitaan hevonen, joka on vähintään täytetty. Tää nyt on ihan loppuun asti tehty. Eli suosittelen, että hevonen on täytetty ja sitten, että sillä on korvat, silmät ja sieraimet päässä. Niin jotenkin tummennusten teossa sitten pystyy tekemään ne tummennukset niin kuin tasan oikeisiin kohtiin, jos tekee niin kuin silmän ympärille ja turpaan. Elikkä periaatteessa tässä vaiheessa harja ei ole pakollinen, mutta mulla on nyt tässä vaiheessa muuten valmis hevonen tosiaan. Mä teen tummennukset ja väritykset tosiaan tällaisilla tusseilla. Mä tykkään eniten käyttää näitä brushmarkkereita, mutta mulla on myös joitain pro-markkereita käytössä. Mut ne pro-markkerit on yleensä sellaisia, että ne kuluu tosi nopeasti loppuun, jotta nämä brushmarkkerit kestää niinku hyvät 3 kertaa niinku pidempään kuin ne pro-markkerit, niin sen takia tykkään käyttää niitä. Ja niissä on sellainen muutenkin pehmeämpi kärki, niin silloin parempi tehdä värityksiä. Ja sitten viimeistelyyn tarvitaan ihan fiksatiivia väritöntä, että saadaan niinku pysymään ne tummennukset sun muut paikallaan. Eli jos vaikka hevonen vähän sitten kastuu siitä tummennuksesta, niin fiksatiivi varmistaa sitten sen, että se tummennus ei siitä niinku kulu pois. Ja sitten on hyvä olla jotain vaikka talouspaperia, jolla pystytään sitten vähän niinku niin sanotusti blendaamaan niinku niitä tummennuskohtia, jottei se näytä liikaa sellaiselta niinku tussin jäljeltä. Ja tää on tosiaan tilaushevonen, niin mulla on mallikuva tähän kyseiseen hevoseen. Ja mallikuva on tossa. Elikkä tosiaan tulee tollanen ihan peruspapurikko ja sitten turpaa ja silmien ympärille tulee tollaset kevyet tummennukset. Ja täällä kyseisellä hevosella on aika vaalea toi papurikkokuviointi täällä kaulan alueella ja pään alueella. Niin mä etin täältä nyt sopivat kynät siihen. Joo, mä otin nyt tähän pari kynää, joita mä testaan, eli mulla on Cool Grey 2 ja Cool Grey 3. Ja mä lähden tuolla kakkosella koittaa, että onko se niin kuin sopiva vai tuleeko siitä liian vaalea. Ja mä aloitan noiden tummennusten tekemisestä. Eli tehdään ensin turpatummennus. Eli näissä kynissä on niin kuin tällainen paksumpi pää ja sitten tällainen kapeampi pää. Niin isoihin kohtiin mä käytän tätä niin kuin paksua päätä tai leveämpää päätä ja sitten tietysti pienempiin kohtiin käytän tota kapeampaa. Ja tosiaan mä lähden nyt turpatummennusta tekemään silleen, että mä väritän ensin niin kuin tän vähän suusien puolta ja näitä suupieliä. Eli tällä hepalla tulee niin kuin ihan tänne suupieleen asti ulottuva tummennus. Niin lähdetään siitä nyt liikkeelle. Eli tosiaan ihan vaan väritetään niin sanotusti tällä tussilla tätä hevosta. Ja mä yritän tosiaan tuon mallikuvan mukaisesti tehdä nämä tummennukset niin kuin samanmuotoisiksi oikeisiin kohtiin. Ja tässä on hyvä muistaa aina välillä niin kuin häivyttää noita ennen kuin toi tussijälki kuivuu liikaa ja sit siitä jää sellainen niin kuin niin sanotusti kuivaa koppura tohon. Elikkä tästä vaan pyyhkäsen tällä talouspaperilla. Noin, sit tulee vähän niinku luonnollisemman näköinen. Ja tosiaan mä lisäilen tätä nyt aluksi aika silleen vähän tänne, koska tosta kuvasta ei selkeästi erotu, että tuleeko se niinku tänne niinku sieraintin ympärillä toi tummennus, koska toi kuva on vähän huonolaatuinen. Niin mä teen ensin nää varmat kohdat, mitkä mä varmasti näen tosta kuvasta ja sitten tästä hepaasta katon, että miltä se näyttää, että pitääkö mun tehdä tuonne niin kuin sieraimen ympärillekin sitä väritystä. Ja tosiaan tämä suuntäyttö saattaa tässä nyt pikkasen mennä pilalle, kun mä joudun tätä suuta availemaan. Mutta se ei nyt haittaa mitään, koska mä tuun kuitenkin täyttämään tämän hevosen uudelleen. Laitan tänne nyt vähän laadukkaammat vanut sisään, kun tämä menee tosiaan täytteiden kanssa. Ja mä vihdoinkin sain niitä parempia vanuja. Niin haluan sitten täyttää tämän ihan uudestaan. Niin
se ei nyt haittaa, että mä tässä auvon suuta, että se täyttö menee niin kuin pikkasen pilalle tuolta. Ja mä tykkään hirveän lujaa painaa täällä tussilla, koska siitä tulee sellainen niin kuin tosi terävä tussin jälki niin sanotusti. Elikkä ihan tälleen kevyesti vaan värittelen tätä. Ja mä tosiaan tykkään värittää tän ihan koko suun, et se ei näytä sitten niin kuin tyhmältä, jos suu vähän käytännön mukaan aukeaa tai jostain syystä tilaa ja täyttää sen uudestaan ja suu jää enemmän avonaiseksi. Niin ei sitten ainakaan ole tuolla tällaista niinku värittämätön kohtaa. Ja joo, tästä nyt saattaa huomata, että tää suu nyt on vähän jo huonosti täytön liikkunut tuolta, niin se on tuollainen vähän vino jo. No niin, siinä meillä nyt olisi suunnilleen toi turpatun mennos. Ja mä todennäköisesti palaan vielä muokkaamaan sitä, mut nyt tähän näihin niin kuin silmien ympärille ne tummennukset, ja tällähän tulee ihan sellaiset kevyet tummennukset vaan silmiin. Eli mä otan tän kapeamman pään täältä ja lähden tekemään nyt näitä tummennuksia sitten. Ja kaikkien tummennusten ja väritysten tekemisessä on tärkeää se, että laitetaan vähän kerrallaan, koska sitä voi niin kuin aina lisätä. Esimerkiksi mä voin leventää tätä, mutta kaventaa mä en enää voi. Eli tehdään silleen rauhallisen tarkasti tätä vähän kerrallaan. Jos mä haluan tätä suurentaa, niin vähän kerrallaan tästä lisäilen, että en heti sellaista niin kuin senttiä kerrallaan. No joo, toi oli suunnilleen nyt kuvan mukainen. Mä teen vielä tuolle toiselle silmälle. No niin, tää heppahan näyttää jo paljon eloisammalta, kun sillä on tummennukset. Elikkä lämpimästi voin suositella vaikka ihan kevyt tummennuksia, jos tilaatte varsinkin valkoista hevosta. Siitä tulee paljon elosamman näköinen heti, kun laittaa vähän tummennuksia. Seuraavaksi meillä olisi nyt tässä se isompi vaihe, elikkä tuon papurikkokuvioinnin tekeminen. Ja tälle tulee lähinnä tänne niin kuin kaulan alaosaan. Ja sit näköjään tänne päähän jonkun verran. Mutta tästä ei tule silleen niin kuin ihan kokonaan papurikkokuvioitua heppaa kuitenkaan. Ja tuolla kuvan hepalla näköjään on noin korvan sisäpuolekin tummat, niin mä väritän tästä nyt ensin noin korvan sisäpuolet. Nyt on molemmat korvat väritelty ja sitten päästään itse sen papurikkokuvioinnin kimppuun. Ja mä lähden tästä jostain kohtaa nyt. Varovasti tosiaan tekemään tuota kuviointia. Ja näistä kuvioista ei ainakaan kaikista kannata ihan niin kuin pyöreitä tehdä. Ja tekemään tällaisia niin kuin kuvioituja. Ja sitten tänne väliin on hyvä lisätä vähän tällaisia tummia kohtia, ettei vaan ole periaatteessa niinku ympyrää ympyrän perään. Että näyttää vähän luonnollisemmalta sitten. Elikkä tälleen mä vähän värittelen näitä välejä tuolta, ettei siihen vaan jää sellaista niinku ohutta viivaa. Että tulee vähän tosiaan luonnollisemman ja aidomman näköinen. Mut joo, saitte nyt varmaan tästä idean, että miten tätä tehdään. Mä lopetan tässä välissä kuvaamisen, että mä saan otettua tätä hevosta vähän itselleni parempaan asentoon. Mutta mä varmaan lisään tähän ehkä joitain klippejä vielä tämän värittelystä. Mutta tosiaan, tajusitte varmaan, miten värityksiä tehdään, eli tussilla oikeastaan vaan väritetään. Ja papurikkokuvioinnissa mä väritän sitten vähän näitä välejäkin täältä enemmän. Ja en niin kuin tee näistä sellaisia pelkkiä pyöreitä ympyröitä, vaan tällaista vähän muotoiltua. Mut kuitenkin vältän niin kuin kaikki sellaisia teräviä tai neliskanttisia muotoja, että kuitenkin pyöreät tänne. Niin kuin.
mä oon jatkanut tän värittelyä tässä ja palataan hetken päästä. Niin, tässä meillä olisi nyt väritelty heppa. Eli tosiaan tuonne kaulan alasaan tuli tätä pahurikkokuviota. Näin tosta noin. Ja tänne taakse asti näin. Sitten mä kuvan mukaisesti lisäsin tänne yläkaulaan myös vähän harjan juureen. Tällaista pientä papurikkoa. Sitten tällä hepalla on myös tuossa päässä tuollaista papurikkoa kans. Ja tosiaan tummennukset on silmissä sieraimis. Mä muokkailin ihan pikkasen turpatammennasta vielä, mutta en ihan hirveesti. Mä käyn vielä tuossa parvekkeella suihkauttamassa noin fiksatiivit tuohon heppaan, noille väritystä ja tummennosten päälle. Elikkä tuolta suihkutetaan noin 20 sentin etäisyydeltä ihan kevyt kerros tuohon. Niin sitten on kestävät noin väritykset. No joo, hepassa on nyt fiksatiivit päällä. Ja se onkin sitten sillä viimeistelty. Elikkä siinä oli nytten tutoriaali tummennusten ja värityksen tekemisestä. Elikkä periaatteessa siis vain väritellään heppaa. Että se ei sen vaikeampaa ole. Ja mä kiitän tässä kohtaa katsomisesta. Oli taas kiva tehdä tällainen tutoriaali. Että mä voin auttaa teitä, kun te tosi paljon kyselette, että miten tehdään tummennuksia jne. Niin nyt vihdoin sain sen tutoriaalin sitten teille tehtyä. Ja eipä tällä videolla nyt muuta ole. Sitten ei muuta kuin, että ensi videoon. Moi moi!